siellä pärähti sitten seuraavat 10-12-vuotiaat. Joo, ja nyt ollaan sitten tosiaan niin kuin isoissa kelekoissa. Ja meillä on siellä kuule lähtö aivan oven takana. Joo, siellä lähtölupaa odotellaan. Arni Pöntinen, Tomas Honka, Arne Tarvonen, Luka Drake, Jerry Juntura, Jami Sipilä, Niilo Järvenpää, Aatu Aula, Aapo Moilanen, Emil Nyberg, Luka Ojakoski, Peetu Mattinen, Nella Katoppa, kun Aula. tullaan tyylikkäästi. Sieltä lähdettiin ja kärkipaikan otti siitä 31 numerolla Luka Drake ja kyllä nyt... Ja varmasti tulee olleen tiukkaa Pöntisen kanssa. Menikö jopa... Ja siellä on sitten Honka on kolmantena. Joo, Pöntinen ja Drake siinä kovaa taistelua ja Pöntinen kolmantena sitten vihreällä kelkalla ja pelihenki kyllä muuttuu. Ei, kyllä Honka on kolmantena vihreällä kelkalla. Joo, no sitten. Ja nyt muuttui pelin henki semmoiseksi, että että ikää ei tule kuitenkaan kuin parhaimmillaan vuosi lisää, josko sitäkään, koska tämä luokka on 10-12, äsken oli 9-11. Ja kelekat muuttuu kuitenkin näinkin paljon. Mutta tässäkin pätee se, että meillä on tietynlainen kasvukäyrä kaikilla, niin se on mahtavaa, että se mahdollistetaan tai ja pienemmällä pitempään ja sitten on mahdollisuus mennä tämmöiseen isompaan. Kyllä. Ulkolinja on taas suosittu. Onko kukaan vielä käynyt sisälinjalla? En nähnyt tuossa. Ja tosiaan Pöntinen on siellä kärjessä. Nämähän pikkusen meillä aika ajokin viittasi tähän, että Honka taisi olla aika ajoissa, oliko se toisena, kun sitä jännitettiin viimeiseen asti, että saako se paremman ajan. Mutta hienosti tullaan ja tässä alkaa olla jo hyppymeininkiä tässä luokassa meillä. Pöntinen on kyllä saanut hyvän kaulan siinä. On. Haettua kyllä vahvaa mutta aikaa on 5,5 minuuttia kyllä vielä. Ja... Arne Tarvonen on sitten siinä toisena. Siellä ruvetaan tuplailemaan näitä. Ja hienosti tulee Honka kolmannen rinnalle, ketä siellä on Luka Drake. Joo. Ja ollaan ihan kävi aivan kontisa kiinni. Ja siellä on myös Jerry Juntura on sitten tuossa viien koplassa. Kyllä Pöntinen tulee vakuuttavasti. Joo, Pöntinenkin siinä vähän olkansa ylitte katteli ja ei tässä ole mitään hätää muuta kuin pitää vaan kaasu pohjassa. Joo, siinä tosiaan niin tuommoinen vähän vajaa 5 sekunnin keula on. Mutta ihmeitähän se... Nyt meni muuten Honka kolmanneksi tuossa. Kyllä. Hieno ohitus oli. Joo. Luka Drakesta. Arni Pöntinen, Arne Tarvonen, Tomas Honka, 3 kärki. Ja kyllä tosiaan niin tämä Pöntisen meno on vakuuttavaa tässä kärjessä. Nyt siinä pojilla on vähän kierroksella ohitettavia ja seurataanpa tätäkin kaksikkoa, että miten Honka nousee tuohon Tarvosen perään. Siinä ei nimittäin, paljonko meillä on siinä välissä. Paljonkos meillä täällä on sitten? Siinä ei paljon oo kyllä. Niin. Tarvosen ja Hongan välissä. Joo, että tuommoinen 2-3 kelekan mittaa tuohon väliin. Pikkusen ehkä Tarvonen saa tuohon. Ja kyllä Pöntisellä on hyvän näköinen. Ei mitään ylimääräistä tuossa ajossa. Ja... Näyttää soljuvalta tuo ajo. Aina mennään patista pattiin ja tuplaillaan. Ja kyllä. Näyttää siltä, että on ollut oikeat aamupalavärkit. En tiedä onko paahtoleipää vai mitä on vedetty, mutta kova vauhti Pöntisellä. Joo, tämä 2., 3. ja 4. niin aika lailla on kuitenkin tuossa samassa mutkassa. Ja sitten 5. on Juntura tulee sinne, että ihan hyvä kilvan ajoja.
Nyt on jännä tuo, että kuka ottaa ottaako tuonne pattisuoralle. Tuollakin on katsottu niin ei olla tuohon kiinnitettykään huomiota, mutta siellä on selkeä sisä- ja ulkolinja. Kyllä. Tuolla. Joo, tästä ei ihan tai vaikea hahmottaa, kun ollaan täällä vähän niinku ylempänä, että siinä on tosiaan ulkolinja ja sisälinja ja viime tossa niin junioreissa katsottiin sitä, että siellä oli se joupperin kohta niin sanotusti, että joupperi pystyy aina siellä kirjaa, että kyllä tuollakin on mahdollisuus tehdä sitten eroja. Katoppa nytten Tarvonen meni sisälle, Honka ulos. Toki siinä oli kierroksella ohitettavia pikkusen. Katoppa kun tulee Honka hienosti aika kantaan tuossa, pääsi tuplaamaan tuo ja... Mä en tiedä mikä Tarvosella oli tossa taktiikka, kun se kävi tossa sisälinjaa. Siellä oli sen verran oli porukkaa noista kierroksella ohitettavista, aivan. Että se hienosti. Ja siellä on muuten sitten, mikä siellä on jäänyt väliin? Numerolla 10 siellä on Peetu Mattisella on tullut jonkunlainen ongelma kelkan kanssa, sillä koitetaan kiskoa kelekkaa käyntiin. Ja pikkusen on Ui. Ja siellä tuli osuma. Näyttäisi kyllä ukot onneksi olevan pystys onneksi kaveri. Joo. Kaveri ei osunut ja ihan niin ei mutta... selkeästikään nyt ihan nähnyt keltaista lippua, että ja sieltä tulee nyt pitäisi mennä vähän tuonne ulkolinjalle. Joo, nyt näkee hyvin kuljettaja tuolta, että siellä pääsi numerolla 10 Mattisen meillä on täällä muuten Tomas on päässyt toiseksi. Meillä oli tuossa pikku tilanne, niin sieltä tullaan nyt. Vai ovatko pojat jopa rintarinnan tuossa? Katoppa, että menikö takaisin kolmanneksi? Joo, numerolla 5. Joo, kova siinä on taistelua, siinä on kova. Ei, se meni... Ei se... Tarvonen ja Honka siinä taistelu on vierekkäin, mutta oliko se kierroksella ohitettava kans tossa samassa voi sumassa? Olla. Mutta Tomas, se kävi jo toisena. Joo. Minnes Pöntinen on? Pöntinen ajaa varmaan jossakin kohtaa aivan vakuuttavasti tulee pattisuoraa tuolta. Käppiäkin. Onko tuo 13 sekuntia, kun on niinku... Jos tosta kattoo, niin kyllä. Tarvosen ja Pöntisen välillä, että Pöntinen saa ajaa kyllä omaa ajoa. Vakuuttava ero on. Ja kierros vielä ja sitten siellä tuli kaatuminen, se taisi olla yksi kierroksella ohitettava. Onneksi jäi kelkka tuonne aika penkan päälle, niin siinä kyllä kilpakaverit näkee, että siellä kaveri on tippunut kelkän kyyttistä ja sieltä kelkka uudestaan se käytiin. Sai hienosti pelastettua kyllä. Joo. Ja sitten tässä luokassa just tullaan tuohon, että minkälainen se on se kelekka, että onko kaverilla vielä voimaa tarpeeksi. Nähtiin tuossakin, että ei saanut ihan käyntiin sitä, että tarvii vähän apua siihen. Mutta apukäsiähän meillä täällä on. Kyllä. Ja se on niin kovaa hakkaamista kyllä. Ja kyllä, me tullaan... tuolla käsiä vasten ja sitten... Viimeiselle kiekalle lähti nytten Pöntinen. Joo. Ja tosiaan siellä on nyt semmoinen tilanne, että Arne Tarvonen sai siitä semmoisen sisun päälle, kun Honka kävi tuossa keulilla, että siinä on nytten on melkein 3 sekuntia on eroa ja viimeinen kiekka. Kyllä. Hyvää ajoa pojille. On hyvää ajoa ehdottomasti ja kyllä se on aika lailla kyllä Pöntisen Arnille tällä hetkellä perattuna tämän lähdön voitto ja sieltä taidetaankin tulla sitten maaliin. Päästäänkö näkemään vielä Tarvosen ja Hongan välillä kamppailua, miltä se näyttää? Voittaja tuli nyt, Arni Pöntinen oli vakuuttava ajo ja voittoon meni tämä erä hällä. Ja sieltä sitten kyllä siellä on semmonen ero, että kyllä se on Arne Tarvonen tulee tähän maalisuoralle hienosti sieltä tuplaa vielä. Ja kyllä. Ja sitten Tomas Honka tuli kolmanneksi. Hyvää ajoa pojilla, kuten kaikilla muillakin. Luka Trake 4. ja Jerry Juntura on sitten 5. tulee maaliin nytten. Mites meidän lähdön voittaja numero 27 Arni Pöntinen, niin minkälaista kilpana jo taustaa ja minkälainen porukka?
Mä en oikein siitä tiedä muuta kuin, että on satsattu varmasti reeniin, että kelkkaan, että sanoisin, että hommat on varmasti jollakin mallilla. Ja Tavoitteellista tekemistä sitten. niin, tavoitteellista tekemistä ja pojilla on varmasti hyvä huoltojoukko siellä taustalla.